On itse asiassa piraattipuolueen eurovaaliehdokkana nytten, mutta mua pyydettiin tänne puhumaan, koska mä olen ylipäätään ollut aika paljon tämmöisten syrjäytyneiden äänenä aika usein on koettu, että puhun. Ja kyllähän tässäkin on selvästi semmoinen fiilis, että nyt niin kuin selvästi perheitä on syrjitty viime aikoina ja unohdetaan kokonaan perheiden etu. Ja täällä on puhuttu niin paljon asiaa, että mun on turha alkaa teille mitään faktoja enää kertomaan. Mun täytyy sanoa se, että mulla on aivan käsittämätöntä katsoa tätä porukkaa, joka on kokenut niin kovia. Niin käsittämättömän kovia, ja monilla teillä on niin isoja taakkoja tälläkin hetkellä kannettavana, että te silti vaan keräätte voimia ja katsotte sitä vääryyttä silmiin ja sanotte, että ei. Ei enää. Mikään lakipykälä ei koskaan voi turvata kaikkea. Se työ lähtee meistä ihmisistä, se lähtee meidän asenteesta. Meidän täytyy muistaa, että perheen koko sen hyvinvoinnin paras asia on se, että ne ongelmat hoidetaan oikeasti perheen kokonaisuuden kannalta oikein. Lapsen tulevaisuuden kannalta kaikkein parasta on se, että vaikka on kokenut kovia, niin on oppinut sen mallin, miten niitä voidaan korjata silloin, kun on kaikkein vaikeinta. Sieltä saadaan semmoista oppia, mitä ei mistään kirjoista voida ikinä saada, joten siihen työhön pitäisi totta kai panostaa enemmän, mutta se lähtee myös ihan meistä ihmisistä itsestämme. Ja meidän täytyy muistaa, kun me nähdään muita ihmisiä, jotka on vaikeissa tilanteissa, ja me saatetaan itsekin tuomita sitä, että ei toi toimi, niin muistetaan, että me ollaan silti ihmisiä, me ollaan vajavaisia, me ollaan erehtyväisiä, mutta ennen kaikkea me ollaan kaikki kehittyviä. Meillä on mahdollisuus aina kehittyä eteenpäin. Ja mun mielestä on hieno nähdä, että täällä on näin paljon ihmisiä, jotka on ottanut sen tien. Mä en voi sanoa enempää muuta kuin, että todella nöyrä kiitos kaikille teille. Te olette tehnyt niin hienoa työtä ja mä toivon, että jatkatte tätä, koska tätä Suomi tarvitsee. Kiitos.